Stadi vastaan Härmä 2023. Tommi Tuominen, millä resepteillä irtoaa voitto? Ei ihan peruspelillä, eihän tässä nyt kovin kummosia tarvita. Tehdään sitä mitä osataan. Toinen kerta sulla jo turnauksessa, niin mitä opittiin ensimmäiseltä kerralla? No täytyy sanoa, että ekalla kerralla kyyti oli kyllä sen verran kylmää, että opeteltiin se peruspeli. Niin sitä ehkä. Kyllä saatiin selkä aika huolella sillä. Ei yhtään tappiota alla, ei toki yhtään peliä, mutta säilyykö rekordi? Kyllä me lähdetään parantaa sitä ja niin kuin sanoit, niin ei yhtään tappia olla. Tässä on aika helppo olla vielä. Hyvä, tsemppi turnaukseen. Kiitos paljon. Stadi vastaa Härmä, HP Parviainen. Sut on draftattu suoraan kapteenin pariksi tähän turnaukseen. Minkälaiset odotukset sulla on itsellä? Onko näin? Onko se Aji oikeasti kapteeni? Kyllä se näin on. No hyvin ne on tiennyt, että otetaan niinku parhaimman kaveriksi toi heikoin kaveri. Vaikka tavallaan mä oon niinku lajipioneeri, että 2019 kesällä kun ekan kerran on Stadi vastaan Härmä-turnaus ollut, niin siellä mä olin pelaas. Ja sen jälkeen mä oon 2 kertaa käynyt padelkentällä, että hyvillä fiiliksillä. Kiva lähteä tonne vähän kattoon, että miten nuo muut osaa. No jääkö pytty Härmään? Todellakin jää. Hyvä, tsemppiä turnaukseen. Kiitos.